Mä oon Emma Tiitinen. Kiitos kun suostuit tähän haastatteluun. Voinko mä vielä ottaa kuvan susta sun uuden kokoelman kanssa? Mä en niitä tauluja kyllä näytä tässä vaiheessa vielä kenellekään. Mutta mä pidän ensi perjantaina täällä ennakkonäyttelyn pienelle ryhmälle, että jos sä pääset silloin, niin oot kyllä lämpimästi tervetullut. Kuka toi pikkulikka on? Mikä pikkulikka? No toi sun blondi fani, joka näyttää riparilaiselta. No onhan se nyt aika söpö. Sä laitat aina ittees noihin paskasuhteisiin. No ainakin mulla on jotain suhteita. Sä on vittu alaikäinen. Mitä tapahtuu, kun se suuttuu sulle ja se menee poliisille tai lehdistölle avautumaan teidän suhteesta? Ei sun tarvi lähteä sinne. Totta kai mä haluan tulla. Siellä on vaikka ketään. En mä voi ottaa sitä riskiä. Sä oot vasta 17. Sä häpeät mua. Ei juma. Emma,